niin, terve Mika ja... Terve. Kerrotko ensin, että missäs me ollaan? Me ollaan täällä osaa Haakiputaan yksikössä ja tuota, auto-osasto. Mitäs täällä opiskellaan? Ja? Täällä opiskellaan autoalan perustutkintoa valmistavassa koulutuksessa. Ja tässä meidän tilassa tässä nyt opiskellaan autotekniikan osaamisalaa, eli tästä tulee ajoneuvon asentaja. No, jos lähdettäisiin miettimään näyttöjen toteuttamista ja suunnittelua, niin osaisitko kertoa nyt mulle tässä sellainen lyhyesti ja napakasti, että miten se näyttöjen suunnittelu lähtee liikkeelle? Missä vaiheessa opiskelija ottaa siihen asiaan sinun kanssa yhteyttä? No, näyttöjen suunnittelu lähtee ihan ensimmäisistä päivistä, kun opiskelu alkaa, niin silloin ruvetaan puhumaan jo näytöstä. Eli tutkinnon perusteisiin se kaikki niin pohjautuu. Niin tutkinnon perusteita käsitellään jo silloin. Ja sitten valmistavan koulutuksen aikana puhutaan niin kuin näyttöjen suorittamisesta, mutta sitten kun alkaa, ja puhutaan siitä, että milloin sinulla on se riittävä osaaminen, että sä voisit sen näytön tehdä. Ja sitä mukaan aletaan tekemään sitä näytön suunnitelmaa tuonne meidän Wilma-ympäristöön ja tehdään jokaiselle se niin kuin henkilökohtaisesti se näytön suunnitelma. Missä se näyttö suoritetaan, kuka sitä arvioi, millä tavalla se osaaminen osoitetaan suhteessa tutkinnon perusteisiin, minkälaista arvosanaa tavoittelee, että se on niin kuin hyvinkin tarkkaan suunnitellut tuosta. Joskaan se ajankohta sitten alasta johtuen, niin ei välttämättä ole. Etukäteen voi hyvin tarkasti tietää, että just jonakin tiettynä päivänä, koska se tehdään aidossa työskentelyympäristöissä. Eli teillä näytöt on muualla kuin tässä salissa? Ne on työpaikalla niiltä osin, kun ne vaan työpaikalla pystyy suorittamaan. On joitakin semmoisia näyttöjä, mitä ei työpaikalla opiskelijat pääse tekemään. Tämä meidän oppilaitoksen opetuskorjaamo on täysin korjaamo olosuhteita, jopa joitakin korjaamoja paremmin niin kuin varustettu, niin täällä pystyy tosi hyvin suorittamaan sitä näyttöä tarvittaessa. Miten se tässä olikin mukava tilanne, kun valmistauttiin tähän haastatteluun, että opiskelija tuli sinun luoksen näytön suunnitelmaa ja näyttöä suunnittelemaan? Niin, joo, kyllä. Niin tuota, miten tämä menee oikein opiskelijan näkövinkkelistä tämä käytännössä nyt tämä suunnittelu vai? Joo, meillä on semmoinen, että meillä on tuolla orientoivat opinnot kurssi tuolla Moodlessa ja siellä kurssilla on ohjeet tämän näytösuunnitelman tekemiseen. Ja opiskelija sieltä ensin omaa toimista tutustuu siihen ohjeeseen ja suunnittelee Wilmaan niin pitkälle sitä omaa näytösuunnitelmaa kuin pystyy. Paikkoja, ajankohtia ja mitä arvosanaa tavoittelee. Ja sen jälkeen sitten meillä on tämmöinen yhteinen aika, missä sitten tuota, katsotaan se näytösuunnitelma sitten vähän tarkemmin, että mitä se pitää sisällä. Joo, kuinka se työpaikka osallistuu sitten tässä vaiheessa? Onko mukana vielä näytön siinä, kun lähdetään suunnitelmaa tekemään, lähinnä ehkä ajan takaa sitä työn sisältöpuolta, että onko siellä kuinka, katsotaanko sen opiskelijan kanssa sitten sitä pätkää, milloin ollaan, että mitä siellä voisi tulla? Yleensä ne näytöt tehdään tämmöisen niin kuin koulutussopimusjakson yhteydessä ja silloin se koulutussopimus, kun on tehty, se perustuu, tai siellä tavoitteena on niin kuin tietyt sisällöt, eli se opiskelija on tehnyt sillä työpaikalla jo sen tyyppisiä töitä. Ja siinä kun tehdään koulutussopimus, niin siinä yleensä samalla sitten käsitellään tätä, että samalla tässä työympäristössä voidaan tehdä myöskin näyttöjä. Eli se perustuu niihin samoihin töihin, mitä siellä on siellä niin kuin koulutussopimuksen kirjattu. Että ne on ne itse työtehtävät ovat aika selkeitä autoalalla, ja ne työnantajat tietää, että mitä ne pitää sisällään. Joo, eli ympäristön valinta tietenkin tässä nyt sitten korostuu, eli mikä tahansa paja ei. Tai totta, ehkä. Joo, se on ihan totta, että mikä se on sillekin kyseiselle, tuota, jos puhutaan vanhoilla terminä työssäoppimisjaksolle tavoitteet on, niin se täytyy myöskin se työssäoppimispaikka tai koulutusoppimispaikka valita sen perusteella, että se täyttää ne tarpeet niin siinä osaamisen hankkimisessa, mutta myöskin niissä näytöissä. Joo, entäs sitten kun opiskelijalla alkaa se näyttö lähenee ja hän on suunnitellut sitä, ja, niin mitenkäs sitten tämä varmistetaan, että alkaa edellytyksiä olemaan? Minkälainen tapa teillä on sitten yhdessä katsoa, että milloinka ennen kuin aletaan siellä tekemään näitä töitä, niin missä vaiheessa sovitaan, että me nyt aletaan arviointitehtäviin? Onko teillä... No opiskelijan kanssa käy niitä keskustelua, kun arvioidaan sitä hänen osaamista, kun hän on siellä koulutussopimuksella. Hän pitää ottaa työssäoppimisen päiväkirjaa siitä omasta osaamisestaan. Ja kyllä me niin kuin hyvin varhaisessa vaiheessa jo laitetaan se opiskelija itse ajattelemaan sitä omaa osaamistaan. Että heti kun se osaaminen on hänen omasta mielestään sillä tasolla, että voi näytön antaa, niin sitten
se näyttö annetaan, joskin se kirjataan sen suunnitelmaan ensin. Joo, ja työpaikkaohjaaja tietenkin jossakin vaiheessa hänen sitten niin kuin rooli muuttuukin siinä sitten. Joo, kyllä, kyllä. Että tulee sitten työpaikkaohjaaja kumminkin parhaiten tietää sen opiskelijan tekemisen ja muun, niin ja on tuttu. Ei sillä tavalla aseta mitään erikoistilanteita siellä sitten sillä tavalla mitenkään erityisen jännittävää tilannetta sille näytölle. Niin ei tehdä tilaisuutta siihen. Joo, ei missään nimessä. Että pyritään mahdollisimman niin kuin luontevasti hoitamaan sen näyttö siellä työpaikalla normaalissa työtehtävässä. Sitten kun näyttö on siellä opiskelija osaamista osoittaa, niin kerrotko vähän, että miten se käytännössä menee, miten arviointia muun muassa dokumentoidaan? Ja joo, opiskelija on ohjeistettu tekemään, ottamaan sitä omasta tekemisestään kuvia. Muutama kuva, mitkä havainnollistaa sitä hänen osaamistaan. Ja sitten opiskelija tekee sitä sen lyhyen selostuksen siitä, että mitä siellä näytössä on tapahtunut. Milloin on tehnyt ja mitä ja missä ja mitä siinä on. Ja siinä on mahdollista myöskin siinä tämmöisessä lyhyessä raportissa tai selostuksessa myöskin osoittaa sitä tietopuolista osaamista. Opiskelija saa valita, että kertooko siihen sitten sitä omaa osaamistaan vai sitten niin kuin tämmöisessä haastattelutilanteessa, että saa suullisesti tai kirjallisesti tehdä. Niin se on sitten osana meillä arviointikeskustelussa ja arviointikokouksessa sitten tämä kirjalliset tuotokset. Onko teillä yleensä se näyttö, niin onko se tutkinnon osa? Se on tutkinnon osa. Joskus saattaa olla jopa useampi tutkinnon osa siinä samassa näytössä. No entäs sitten, kun se näyttö alkaa olla siinä vaiheessa, että me katsotaan, että tutkinnon osa on osaaminen osoitettu ja lähdetään sitten tekemään arviointia, niin kerrotko, miten te sen vaiheen sitten hoidatte? Joo, siinä mennään kaikkien tarvittavien asiakirjojen kanssa sinne työpaikalle ja sitä arvioijaa sitten haastatellaan. Ihan otetaan tutkinnon perusteella kohta kohdalta arviointikriteeriltä ja käsitellään sitä aihetta. Kysytään sitä arvioijalta, että kuinka, millä tavalla se näytön suorittaja kautta opiskelija sitten on suorittunut siinä kyseisessä näytössä. Ja siellä arvioija vastaa sitten meidän esittämiin kysymyksiin ja me tehdään tutkinnon perusteisiin sitten merkintöjä. Että niistä sitten sanon yhdessä, joskus laskenut, että koko tutkinnon, jos arvioi, niin siinä on pitkästi toista sataa eri kysymystä, mihin se arvioija vastaa. Että sieltä ne nousee sitten ne numerot tai numeroehdotukset ja sen jälkeen sitten vielä sen arvioijan kanssa keskustella, että mikä se loppunumero sitten on. Eli sitten täällä alatte arviointia laittaa nippua, laittaa arvosana antamaan, niin mitenkä muuten teillä on tapana, että onko opiskelija tässä tilanteessa paikalla vai? No siinä tilanteessa, kun sitä numeroa annetaan, niin opiskelija ei ole paikalla. Opiskelija on paikalla, kyllä voi olla, jos meidän tarvii kysyä häneltä jotakin tarkentavia kysymyksiä johonkin asiaan liittyen, mitä välttämättä siinä itse näyttötilaisuudessa tai näytössä ei ole näkynyt tai ei ole tullut havainnoitua, niin kysytään sitten siihen niin kuin lisäkysymyksiä. Ja sitten kun se numero on annettu, niin sen jälkeen käydään sitten arviointikeskustelua sen opiskelijan kanssa, missä kerrotaan, että minkälaisia arviointia päädyttiin ja mikä meni opiskelijalla tällä näytön suorittajalla meni hyvin ja missä mahdollisesti voisi sitten vielä kehittää sitä omaa toimintaa. Mitenkä muuten teillä, tuleeko hylättyjä arvioita? Ei ole tullut koskaan hylättyä. Mitenkäs mikä on tämä arviointi, nyt kun te arvosanaa sitten sieltä laitta muodostaa, niin silloinkin on jo aika pitkä ura tässä, niin onko tämä niin kuin viime aikoina sanotaanko kehittynyt? Onko tässä muuttunut? Koska meillä lainsäädäntö on muuttunut ja tietenkin kokemusta on tullut koko ajan kaikille muutenkin, kun tulee lisää. Mutta että onko, tunnistatko, että olisiko tässä tapahtunut teillä on, esimerkiksi muutosta? No on se kehittynyt. Joskus kun arviointia aloiteltiin, niin perustuu tutkinnon perusteisiin, niin sinne arvioijalle työpaikalle toimitettiin tutkinnon perusteet ja arviointilomakkeet. Että kun se opiskelija tekee näyttöjä, näihin perusteisiin nojaten sitten arvioi sitä opiskelijan osaamista ja tähän annetaan numerot, jonka pohjalta sitten olisi käyty arviointikeskustelu, arviointikokous pidetty. Mutta sitten kun sä menit pitämään sitä arviointikeskustelua ja arviointikokousta, missä oli valmiiksi täydet lomakkeet, niin se oli monta kertaa se sinne piirretty numero ei ehkä vastannut sitten sitä osaamista, mikä siellä opiskelijalla oli. Että tunnistin siinä semmoista, että välttämättä niihin tutkinnon perusteisiin ei sitten perehdytty kuitenkaan, se arvioija ei perehtynyt ja sitten piirsi semmoisen numeron, mikä sitten miellytti opiskelijaa. Että sen jälkeen sitten siirryttiin siihen, että sitä arvioijaa haastatellaan ja häneltä niin kuin saadaan vastaukset, mutta sitten se arvioija ei anna sitä numeroa suoraan, vaan se tehdään yhdessä sitten se numero antaminen. Ja sitten vielä eteenpäin sitä kehitettiin vielä tätä toimintaa sillä tavalla, että jos on pitkät välimatkat,
niin me ei välttämättä sitten tarvitse mennä sinne paikan päälle, vaan se voi se arvioida sähköisesti. Me on tehty sellainen arviointityökalu, missä sähköisesti se arvio pystyy tekemään sitä arviointa, kun se on hyvin perehdytetty siihen työhön. Eli voi tehdä saman tien siellä se arvio, niin kuin se näyttö on siellä paikan päällä on käynnissä. Kiitos. Kiitos.